tuutissa on jauhettukin. Tuntuu, että mikä tahansa joukkue voi voittaa minkä tahansa joukkueen. Ja juuri kun näyttää, että jollain on peli uomissa, niin sen jälkeen saattaakin tulla raju tappio, kun Daniels loppuun saakka, mutta nyt koko torjuu McGreen. Pallo pysyy loimaalaisilla. Danielsille se päätyy. Se päätyy tuon valkoisen kaaren taakse, josta 3 lisäpistettä Loimaa paisuu. Murphy hakee Aidoa tämä, mutta tuo syöttö suoraan loimalaisten käsiin. Daniels pelaa pallon Hollolle ja Hollo ohjailee siinä omiaan. Daniels pallon häneltä tulee hakemaan ja tämän jälkeen Daniels Ivakoon. Pitkä 2 pisteen heitto. Ohi menee. Otamme nyt kun ero kaventuu 8 ja aikaahan sitä on vielä vaikka kuinka. Kun Wood vapauttaa nyt Danielsin pinnaa lisää. Toki siinä hyvin hämäämä Daniels ei lähdekään tuonne kaarelle tekemään screeniä, vaan lähteekin itse korin